Oi, perkele. Ai, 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 huh? Ai. Hei, et ole ketään. Pidä storia tyhjänä. Ei ole storia kuorttu. Täällä on kitara. Täällä on alkoholi, ei olutta. Mä näen tuolla vahvistaa. Hei, täällä on muuten yksi. Kato. Täällä on yksi polu. Täällä on toinen. Aika tuoretta. Jos juo jotain muuta kuin viinaa välillä. Kylmää. Jumalauta. Hei. Kitara ei ole kitaristi. Ja me ollaan keskustestamentti. Yes. Joo. Koita sä oot sen? Lautuma jäi nukkumaan. Saatte näppäiltyä sytkytää nuotteja. Sitä, miten me keksittiin yöllä humalassa tuolla halkopinossa, kun nukuttiin. Joo! Se oli se... Die by the night! No just, joo. sulla ne sun edelliset hampaat tuolla taskussa mukana. Ai, ne muuten sopis helvetin hyvin tähän. No niin. Just joo. Just joo. Olutta vielä. Vielä kun voi. Mä skeitsi 3 kertaa. Joo. Kerran sä kestä. 3 rankkaa. Intro, ensin intro. 2 löyhää ja 1 rankka. Oh. Ja intro sinne. Niin. Ah. Intro plus 2 löyhää ja 3 rankkaa. Joo. Joo. Just joo. No niin. Sen jälkeen viinaa jälkeen. No niin. Yes. Suunnitelma lukossa.